maanantai 30. elokuuta ja mä oon matkalla vähän roudaan kamoja. Kamoja tonne töihin, kun mulla on siis nyt tällä viikolla konsertit torstai, Mikkeli, perjantai, Lappeenranta, lauantai, iltapäivä, Helsinki. Niin lauantai-iltapäivän Helsingin keikan kamat on saatava kasaan. Ja mä oon just tässä pyörän päällä hoitamassa tätä asiaa. Ja sit kun tää roudaushomma on saatu tehtyä, niin sit parturiin nimittäin tukka on aika kamala. Mennään sit laittamaan tämä tukka kuntoon. Tukka hyvin, kaikki hyvin. Tää on suht turvallista junamatkustamista. Täällä nimittäin ei oo ketään, paitsi minä ja mun kamat. Siellä mun hämmästyttävä C-bassonokkahuilu ja täällä on sit loput vielä repussa. Vähän tietokonetta ja pädiä ja joo, en oo pitkän aikana ollut 5 yön keikkareissulla. Mä oon 4 ekaa yötä Mikkelissä ja vika Lappeenrannassa. Keikat tosiaan torstai, Mikkeli, perjantai, Lappeenranta, lauantai vielä Musiikkitalo, sit suoraan Helsingissä, kun pääsen takaisin stadiin. Tulee siisti viikko. Oli jännä junamatka ennen Mäntyharjoa. Juna pysähtyi ja ei kerrottu syytä, sanottiin, että viranomaiset pysäytti junan ja siinä seistiin melkein tunti pilkkopimeessä. Tietysti junassa nyt oli sähköt ja muuten kaikki ihan fine, pystyi tekemään vähän töitä, mutta nyt tultiin Mikkeliin tunti myöhässä ja pitää mennä nopsaan nukkuun. Tiistaiaamu Mikkelin Skandikissa ja kohta ekat treenit orkesterin kanssa. On syöty aamupala, on nukuttu ihan ok, ei nyt superhyvä yö ehkä sen takia, koska nyt tänään on tosiaan eka orkesteriharjoitus ja varmaan vähän jännittää kuulla ensimmäistä kertaa, miltä Kalevi Ahon nokkahuilukonsertto kuulostaa orkesterin kanssa. Aamiin oli ihan jees ja nyt tässä on vähän aikaa tehdä tietokonehommia ennen kuin pitää mennä tuonne Mikaeli-konserttitaloon, missä ne harjoitukset pidetään. Orkesteri harjoittelee 11:30 välillä suunnilla ja mun vuoro on siinä about puolivälissä. Niin nyt vähän tietokonetta ja sitten tosiaan pitää lähteä sinne vähän vetriä tai lämmitteleen mieltä ja sormia, niin on sitten valmiina astumaan orkesterin eteen. Pyöräilystä innoissaan olo solisti saapuu paikalle tietenkin hotellin jopolla. Nyt mä oon täällä jossain Mikaelin takana, että pitäisi löytää lastauslaituri, jotta mä pääsen tekemään grand entrancein. Ensimmäinen treeni takana Kalevi Ahon konsertto. Siis hyvä kappale, tosi hyvä biisi, yes. Oikein sopii bändille ja solistille ja yleisölle varmasti hittikamaa. Tästä hyvä jatkaa. Se on nyt tunnin verran, sitä ehdittiin tossa soittaa vähän vajaa ja mä voisin vähän vielä varmistella, herkistellä täällä itse täällä ihanassa treenikopissa. Ja huomenna jatkuu. Tänään iltapäivällä vähän jopa vapaa aikaa. Katsotaan, mitä keksitään. Tulin tämmöiseen Kenkävero-nimiseen paikkaan tässä Mikkelissä. Tää on ehkä kilsa keskustasta tai vähän reilu. Tää on ihan mielettömän hieno. Täällä on tämmönen iso puupappi. Pilaa ja kaikkia muita hienoja vanhoja rakennuksia ja oli hyvää kahvia ja korvapuustia myös. Ja sit tässä on vesialuetta ja kaikkea tosi makeita. Täällä on hyvä vähän ottaa rennosti. Ja jos tosiaan juteltais hetki vielä siitä Ahon nokkahuilukonsertosta, että miksi mä oon täällä Mikkelissä ja mitä mä täällä nyt niin oikein teen. Niin Kalevi Aho on suomalainen taidemusiikin säveltäjä. Ja mä olin esittämässä Jukka Tiensuun nokkahuilukonserttoa 2,5 vuotta sitten Lapin kamariorkesterin kanssa. Ja siellä oikeastaan tuli ensimmäinen idea siitä, että
kannattaisi ehkä tilata myös Kalevi Aholta konsertto. Ja silloin se idea tuntui ehkä siltä, että se tuli vähän liian aikaisin, että mä olin vasta saanut sen Tiensuun konserttoja sillä tekemässä esiintymisiä. Ja no sit mä tulin tänne Mikkelin kaupunginorkesterin solistiksi 2019 syyskuussa, eli 2 vuotta sitten. Ja silloin täällä Mikkelissä oli kans puhetta Ahon mahdollisesta nokkahuilukonsertosta ja täällä innostuttiin siitä asiasta aika paljon ja ruvettiin sitten puuhaamaan asiaa ja mä otin Kaleviin yhteyttä ja Kalevi oli kiinnostunut ja aikataulu tuntui natsaavan. Kalevilta jäi joku opera prokis siitä tekemättä, en muista oliko koronan takia vai muuten, mutta 2019 syksyllä hain sitten Suomen kulttuurirahastolta apurahaa tämän konserton tilaamiseen ja 2020 helmikuussa sen apurahan sain ja 2020 kesällä Kalevi alkoi teosta säveltää ja sitten se oli siinä alkusyksystä valmis ja nyt ollaan tässä tilanteessa. Eli 2,5 vuotta alkuperäisestä ideasta ja 2 vuotta siitä kun lähdettiin oikeasti hommaa tekemään ja nyt ollaan sitten kohta kantaesitysvaiheessa. Tuo harjoitus meni hyvin, se kappale on oikeasti ihan todella hyvä, energinen, virtuoosinen, menee varmasti yleisöön ja ei ole jotenkin sillä liian niin kuin, tarkoituksenmukaisesti niin kuin, liian hankala laittaa kasaan, vaan jotenkin se vaan toimii. Itellä meni ihan hyvin, yhtä paikkaa ehkä lukuun ottamatta, mitä pitää tuossa vielä tänään huomenna vähän harjoitella, muuten on ihan tyytyväinen nyt tosiaan yritän ottaa tässä nyt vähän lepoa, huomenna on taas treenit ehkä yhden maissa ja Kalevi tulee kuunteleen. Nyt mä jatkan vähän valokuvien ottamista täällä kenkäverossa. Nautin Mikkelistä. Keskiviikko aamu Mikkelissä ja nyt tuli hyvät unet. Nukuin oikein mainiosti. Illalla vähän treenailin, mutta en paljon tehnyt muuta. Tänä aamuna tein taas vähän rästihommia tietokoneella, mitä viime viikolla en ollut saanut tehtyä, piti keskittyä tähän konserttoprogikseen. Nyt mä oon matkalla tonne Mikaeliin, joka on itse asiassa tossa ihan lähellä. Ja siellä on orkesteriharjoitus jälleen, jossa laitetaan Aho läjään. Huomenna on nyt kerran harjoitus jäljellä, niin siellä on sitten enää edessä. Eli tänään sitten fiksataan ne asiat, mitä pitää fiksaa. Ja Kalevi tulee tosiaan kuuntelemaan ja sitten treenin jälkeen tehdään vielä tämmönen pieni videohaastattelumeininki, jota jaetaan sit somessa. Eli mukavan työtä teidän päivän tästä päivästä ja tämmönen lämmittelee muutamia hankalia paikkoja, jotta selviän sitten niistä hengissä. Vieläkin tätä voisi hioa, mutta nyt ei enää jaksa. Nyt on ollut pitkä päivä.
laitettu konsertto kasaan säveltäjän läsnä ollessa ja huomenna kenraali ja konsertti. Sitä ennen vielä jonkun verran valmistautumista. Mä oon täällä salissa vielä tässä harjoittelin jonkun aikaa yksin sitten noita paikkoja. Vähän tutustuu vielä tähän akustiikkaan, hakee siitä fiilistä ja huomenna sitten keikka. Huomenta. Se olisi torstai ja keikkapäivä. Tänään jätin aamiaisen väliin ja oon tässä just nyt lähdössä lounaalle kohta kello 12. Mä menen tuonne vanhalle kasarmialueelle tsekkailemaan, minkälainen rafla siellä on. Ja sitten 2:00 on kenraaliharjoitus, eli siinä välissä ehtii just vielä vähän treenailemaan. Jännä, kun eilen piti katsella telkkaria tai HBOta tai jotain fiilistellä, niin tuli vaan tehtyä vähän hommia. Suunnittelin nettisivuja ja tein Spotify-biisilistoja ensi viikkoa varten. Ja sitten vielä just ennen kuin menin nukkuun, niin aloin kuuntelemaan siis eilistä harjoitusta, josta mulla oli tallenne, ja sieltä löytyikin aika paljon hauskoja ideoita sitten, joita mä äsken kirjoittelin tuohon nuottiin, ja koitan sitten vielä tänään omaksua ja toteuttaa. Mutta nyt siis vuorossa lounas, sitten treeni, sitten pieni lepo ja konserttiin valmistautuminen ja itse konsertti. Kenraali ohi ja vähän jäi vielä keikkaan petrattavaa. Tuossa mä soitinkin melkein tunnin vielä ton kenraalin jälkeen omia juttuja, mutta nyt mä lähden hotellille silittämään paitoja ja valmistautua vähän illan tunnelmaan. Ehkä kuitenkin pieni cappuccino ja ehkä pienet päiväonet. Semmoset 25 minuuttia. Sitten silittää. Katsotaan, että on jonkunlainen tila, mutta en mä sanoisi, että on silityshuone, mutta kyllä täällä nyt silittää pystyy. Samalla pitää kuunnella vähän musa. Ja hyvät energiat, 3 varttia aikaa. Ja vielä pitää vähän soittaa. Mä vien soittimet ja nuotit lavalle ja sitten ei ole enää mitään tehtävissä. Muuta kuin vetää kekka. Viis minsaa. Tässä vaiheessa näpit alkaa vähän jäätyä ja maassa kipristää. Ja ei oikein tiedä, mitä tässä tekisi. Orkesteri aloittaa siis tietysti alkusoitolla kello 19, jonka aikana mä venailen vaan täällä. Ja sitten se alkusoitto kestää ehkä 10-15 minuuttia. Ja sitten on mun vuoro marssia lavalle ton basnokoulu mörön kanssa. Ehkä mä tässä nyt istuskelen ja sitten ennen kuin menen lavalle pitää vähän nostettaa energiaa ja sykettä. Pääsee sitten. Orkesteri on lämmitellyt alkusoiton aikana, niin mun pitää päästä sen samaan tunnelmaan siinä muutaman askeleen aikana, kun mä kävelen omalle paikalleni lavalla. Yhtä kokemusta rikkaampana. Se meni hyvin. Vaikeat paikat meni ok. Ei jäänyt harmittaa. Ja tosi kova meininki. Ja hienosti soitti orkesteri todella, todella hyvin. Huomenna lisää. Toivottavasti vielä monta vuotta tästä eteenpäin. Ihan loistava kappale. Mä juon kahvia. Kello on 8, mä juon kahvia. Ei, ihan sama. Mutta joo, lisäesityksiä tälle. Tää toimii. Tää on todella kova juttu. Nyt mä menen viettämään vähän tässä breikkiä. Ehkä sit mä menen kuuntelemaan vähän Jupiter Sinfoniaa vielä. Tämän päivän työt tehty. Ja nyt mä toin vähän
kamoja tonne hotellille ja nyt on tämmönen pieni dinneri vielä vuorostossa ravintola Holvissa, joten sinne. Niin. Siitä aletaan olla perillä. Alkaa olla aika napakat syystuulet jo täällä Mikkelissä. Konsertin jälkeen mä jätin soittimet. Vähän lepäilen tonne pukkariin, Mikaeliin taakse ja hain ne äsken sieltä pois. Tommosille puisille soittimillehän tekee hyvää, että ne saa kuivua ihan itekseen. Voi niitä vähän rätillä kuivata, mutta sen jälkeen niitä ei saisi laittaa koteloon, vaan jättää mieluummin kotelon ulkopuolelle. Ja mä kävin sitä äsken pakkaan ne. Ja nyt pitäisi palata takaisin hotellille ja siivota vähän huonetta ja pakata se. Ja sitten tuossa on vielä muutama tunti aikaa ennen kuin bussi Lappeenrantaan lähtee kohti seuraavaa keikkaa, niin varmaan sinne välisesti vähän lounasta ja jos kävis siinä uudessa Muisti-nimisessä museossa. Ja ehkä tän tuliaisiakin pitäisi vielä ehtiä hankkia, mutta tosi hyvä fiilis jäi eilisestä. Hieno orkesteri on Saimaa Sinfonietta ja todella hyvä biisi. Kalvia on uusi konsertto. Tästä jatketaan. Lappeenranta. Ja tässä on mun koppi. Täällä pystyy hyvin valmistautumaan. Kello on nyt 4:50 ja 5:00 alkaa toi treeni. Mä toivon, että ne aloittaa Wagnerilla. Mä ehdin hitusen tässä soittaa. Täällä on silitys. Valmius, jos tarvii vielä vähän silittää. Ja nyt tosiaan pitää tuossa alkaa kasaan soittimia. Bussimatka meni mukavasti töitä tehdessä ja kohta pääsee soittamaan konserton toista kertaa. Generaaliharjoitus suoritettu ja käytiin pätkiä läpi. Ihan jees tunnelma. Aika erilainen sali kuin toi Mikaeli, mikä tietysti nyt oli tiedossakin, mutta Mikaeli on semmonen tosi kantava ja ehkä vähän kaikuisa, sopii hyvin. Kyllä nokkahullu ja nokkahullu siellä hyvin toimii. Tää on aika paljon jotenkin semmonen vähän kuivempi ja erottelevampi. Toimii kyllä ihan hyvin nykymusiikille, eikä se nyt niinku ei ollut huono missään nimessä. Tosi erilainen, mutta ihan jees. En hirveän monta minuuttia ehtinyt soittaa ennen kuin piti mennä orkesterin eteen, niin nyt on tässä vielä vähän armon aikaa, että jos te vaikka puolisen tuntia soittaisi ja sitten alkaisi keskittyminen kohti illan konserttia. Viedä sit soittimet saliin. No niin, 6:30, puoli tuntia konserttia ja silitys, rituaali käyntiin. Kello 7 yli ja hetki lähestyy. Ei ehkä ihan niitä ihan niin paljon kuin eilen, mutta on ihan riittävästi. Ei se yhdellä esityksellä vielä niin tutuksi tullut se kappale. Mutta on vähän rennompi fiilis. Todella kiva päästä soittamaan uudestaan, niin kuin olen jo tässä 100 kertaa ehkä maininnut. Mutta tosiaan nyt kello alkaa olla sen verran, että siellä Wagnerin piakkoon loppuu ja on metsivuoro. Mä menen ennen kuin tulee kiire. Nyt on viikko paketissa tämän osalta. Voi pakata kamat, soittimet tuossa huilailee vielä hetkisen ja vaihdan tässä vaatteita ja pakkaan sitten soittimet ja menen majoitukseen ja syömään ja vähän rentoudun, mutta mullahan on siis huomenna vielä heti keikka, kun mä pääsen Helsinkiin siinä heti iltapäivällä suoraan rautatieasemalta. Menen sinne, niin mä itse asiassa vähän joudun sitä valmistelemaan vielä tänään, mutta kyllä tässä nyt on vähän vapaa-aikaakin ansaittu ja
Nämä on hienoja hommia. Toivottavasti olet jaksanut katsella tänne asti. Ja nähdään seuraavassa videossa. Ja tätä kanavaahan siis saa tilata ja laittaa ne notifikaatiot päälle ja painaa peukkua ylös tästä ja muistakin videoista.